Asiakohta 4, josta päätösehdotus sivulla 5. Avataan keskustelu. Valtuutettu Marja-Leena Kemppainen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Opetuslautakunnan varsinaiseksi jäseneksi esitän Taisto Vähä-Aho. Ja kun Taisto Vähä-Aho nousee varajäsenen paikalta varsinaiseksi jäseneksi, niin sopiiko puheenjohtaja, että samalla myös valitaan varajäsen eli Vesa Pöyhtäri? Keskustelu on päättynyt. Ei ole, kun minulla on vielä Anteeksi. Jatka vain. Ja yhdistymishallitukseen varajäseneksi Ahti Kurki. No niin, keskustelu on päättynyt. Ja opetuslautakunnan jäseneksi on valittu Taisto Vähä-Aho ja varajäseneksi Vesa Pöyhtäri ja yhdistymishallituksen varajäseneksi Ahti Kurki. Valittu.